Tervetuloa Chris Satakuntaan. Chris-Satakunta on vuonna 2018 perustettu valtakunnallisen Chris ry:n osatoimipaikka, jonka toiminta on ympäri Suomea. Chris-Satakunta ry:n toiminnan tarkoituksena on edistää valtakunnallisesti lainrikkojataustaisten sekä päihderiippuvuudesta toipuvien henkilöiden voimautumista ja myönteistä kiinnittymistä yhteiskuntaan Chris-vertaistuen avulla. Chris on paikka, missä mä voin kertoa mun kaikista oikeastaan ongelmista ja mun tunteista ja olla niistä avoin. Ja se oikeastaan niin kuin rakentaa sen mun viikon, että mulla pysyy se niin kuin hallinnassa. Että mulla on se Chris tässä elämässä. Että jos ei olisi Chrisiä, niin mulla ei olisi minkäännäköistä viikkorutiineja tai arkirytmiäkään. Chris on tuonut mulle täyden uuden suunnan elämään päihteettömyyden ja rikoksettomuuden muodossa ja uuden elämäntavan niin kuin Chris-yhteisö ja Chris-ihmiset ja Chrisin viikko-ohjelma ja kaikki tähän Chrisiin sisältyvä on tuonut mulle mahdollisuuden vertaistuen myötä päihteettömään ja rikoksettomaan elämään. Chris on tuonut mulle mahdollisuuden aloittaa puhtaalta pöydältä elämään normaalia elämää ja se on tuonut ystäviä ja mahdollisuuden harrastaa ja elää päihteettömänä. Chris Satakunta on tuonut mulle semmoisen paikan, niin tää tuo mulle semmoista, että no ehkä sitä, että semmoista tiettyä rutiinia niin kuin tähän mun elämääni, koska se on ollut tosi rikkonainen sitä ennen, tai se on pyörinyt niin kuin, päihde- ja rikosmaailmassa ihan täysin, että on niin kuin, mulla semmoista sopivaa rentoa tekemistä, mutta silti niinku, siinä on joku semmoiset niinku, rajat, että minkä mukaan mennään. Chris-Satakunnan toiminta perustuu terapeuttiseen yhteisöön, jonka tavoitteena on yhteiskunnan asenteisiin ja arvoihin vaikuttaminen, rikollisuutta vähentävän syrjäytymiskehityksen katkaiseminen ja uusintarikollisuuden vähentäminen sekä lainrikkojataustaisten elämänhallinnan ja yhteiskuntaan osallistumisen edistäminen. Sellaisilla ihmisillä, kenellä on niinku päihde- tai rikostausta ja ketkä haluaa eroon siitä. Oikeastaan kaikille, kenellä on rikos- tai päihdetausta ja tarvitsee siihen jotain apua, niin tulee sitten kuntoutuksesta tai vankilasta tai tarvii neuvoa niin kuin kenenkin tilanteeseen sopivaksi, niin oikeastaan kaikille. Chris-Satakunnan toiminta perustuu 5 perusperiaatteeseen, jotka ovat päihteettömyys, rehellisyys, toveruus, yhteisvastuullisuus sekä yhdenvertaisuus. Toimintakeskuksessa noudatetaan viikko-ohjelmaa, joka pohjautuu yhteisöhoidollisiin menetelmiin. Viikko-ohjelma pitää sisällään erilaiset harrasteryhmät, keskusteluryhmät sekä retkiä ja tapahtumia. Eli maanantaina alkaa aamuryhmällä, mikä oikeastaan aloittaa se viikon hyvin. Et siinä on yleensä sillä, että on joku, joka vetää aamuryhmän ja on keksinyt siihen aiheet, että on erilaisia muun muassa tunnekortteja tai muita vastaavia, mistä on helppo lähteä kertoa niistä omista tuntemuksista. Siellä käydään niinku menot läpitte ja sit vähän fiiliksiä, että kaikki niinku, mä näen sen niin, että niinku silleen, että sä opit niinku puhumaan niistä asioista, mitä sulla on, ja sit se, että ne menot ja noin, niin se on sit taas sitä vastuullisuutta, niinku, että tietää, että ei nyt voi huidella tossa, niinku, että se on ihan elämän perusasioita kuitenkin. Paljon puhumista tunteista ja päihteettömyydestä ja rikoksettomuudesta ja kokkailua, jalkapalloilua, keilaamista. Sitten on irti rikollisesta elämäntavasta kurssi. Niin, paljon käsitellään asioita mun mielestä toipumisesta ja semmoisia positiivisia juttuja.
että kenen kanssa. Ja niin kuin muutenkin kävijät ja työntekijät, niin ihan hyviä keskusteluja niin kuin muodostuu ja syntyy niin kuin päivän mittaan. Viikko-ohjelma antaa toiminnassa mukana oleville päiviin sisältöä, joka tukee toipumista, arjen hallintaa ja auttaa ylläpitämään sosiaalisia suhteita. Yhteisö suunnittelee ja toteuttaa yhdessä viikoittaisen ohjelman sisältöä. Viikko-ohjelma tuo kävijöiden viikkoon turvaa ja sellaista tekemistä, joka lisää toiminnassa mukana olevien kokonaisvaltaista hyvinvointia. Street soccer ja futsal on monelle krisiläiselle erittäin tärkeä urheilun muoto. Kris-satakunta osallistaa ja järjestää erilaisia foodisturnauksia eri toimijoiden ja Kris-paikallisyhdistysten kanssa. Niiden kautta moni saa onnistumisen kokemuksia, uusia ystäviä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta, jotka kaikki ovat tärkeässä roolissa päihderiippuvuudesta toipumisen sekä rikoksettoman elämän kannalta. Kris-satakunta tekee myös paljon yhteistyötä eri päihdekuntoutuslaitosten kanssa. Toimintaa esitteleviä Kris-infoja käydään pitämässä muun muassa Kankaanpään A-kodilla, Porin Katkon kuntoutusyksikössä, Villa Hokissa ja Minnesota-hoitolaitoksissa. Kris-infolla kerrotaan ihan niin kuin Krisistä, Krisin historiasta, mitä Kris on. Ja sitten kuin taas Kris-ryhmä, mitä me käydään vaikka tuolla KY:ssä, niin se on ehkä niin kuin minun näkemyksen mukaan enemmänkin tarkoitus tutustua niihin asiakkaisiin siellä, jotta niiden asiakkaiden olisi helpompi tulla tämän yhdistyksen toimintaan mukaan, kun tulee niiden Kris-ryhmien myötä niin kuin naamat tutuiksi. Toimintaan voi tulla myös tutustumaan kuntoutuslaitoksesta. Tarkoitus on saada päihdekuntoutuksessa oleva henkilö kiinnittymään Kris-toimintaan jo kuntoutuksessa ollessaan. Kris-satakunta tekee yhteistyötä myös alueen rikosseuraamusalan työntekijöiden kanssa. Vankilatyötä tekee aina henkilö, jolla on oma kokemus vankilasta olosta ja vapautumisesta. Kris-satakunnan ry-toimintaan on mahdollista päästä koevapauteen tai yhdyskuntapalveluun. Kris-satakunta on tuonut mulle semmoisen paikan, mikä on niinku ensinnäkin se on mun valvotun koevapauden onko se nyt työvelvoite tai joku tämmönen. Mut se, että niinku mulla jatkuu tää työkokeilu vielä niinku kun panta lähtee. Paljon kaikki uusia juttuja tullut, että on kyllä ihan jees. Mä ainakin tykkään tosi paljon. Pääsääntöisin yhteistyö tapahtuu Satakunnan vankiloissa, mutta sovittaessa myös muissa Länsi-Suomen alueen vankiloissa. Pidämme Kris-infoja, ryhmiä sekä tarjoamme yksilötapaamisia. Läheisen ihmisen vankilassaolo tai päihderiippuvuus on vaikeaa myös omaisille. Tuomme omaisia yksilö- ja ryhmätapaamisilla edistämällä yhteydenpitoa vankilaan sekä tarvittaessa lähtemällä mukaan tapaamisiin. Kris-satakunnalla tehdään myös naiserityistä päihde- ja kriminaalityötä, johon kuuluu vertaisuuteen perustuvia yksilö- ja ryhmätapaamisia sekä erilaisia harrastuksia ja retkiä. Autamme raskaana olevia päihderiippuvuudesta kärsiviä äitejä päihteettömään elämään. Krisin toiminnassa mukana oleville on myös erilaista yhteistä tekemistä arjen toimintakeskusajan ulkopuolella. Esimerkiksi viikonloppuisin on mahdollisuus tulla toimintakeskukselle suosittuun leffaryhmään. Silloin toimintakeskus on auki ja halutessaan voi tulla katselemaan elokuvia muiden kävijöiden kanssa. Niin kuin toipumisen ihan alkuvaiheessa niin oli niin kuin hyvä päästä niin kuin viikonloppuisinkin tekemään ihmisten kanssa yhdessä juttuja, ettei tarvinnut yksin kotona olla ja miettiä niitä niin kuin omia ajatuksia siellä yksinään. Että pystyi täällä jakamaan niitä niin kuin sen elokuvaryhmän niin kuin ohella tai siinä samalla. Ja se on niin kuin kiva tapa niin kuin tutustua ihmisiin samalla ja viettää aikaa yhdessä. Ja olen niin kuin todella tyytyväinen, että semmoinenkin on, että viikonloppunakin on niin kuin tukea mahdollista saada. Ja sitten mä käyn muutenkin aika paljon niin kuin salilla toisten krisläisten kanssa. Ja
vietän muutenkin aikaa. Sanotaanko nyt näin, että mulla on mulla on tullut tässä ihan pienessä ajassa paljon semmosia uusia frendejä, kenen kanssa mä oon puhelimella yhteydessä. Et melkein ensimmäinen ihminen, kenellä mä aamulla pistän jotain viestiä tai jotain, niin on Chrisin kautta. Oikeastaan kaikki, mitä mulla on tällä hetkellä ihmisiä ympärillä, kavereista lähtien, että mä oon niiden kanssa täällä, mutta mä oon niiden kanssa myös ulkopuolella. No siis tän hetken, koska mun tulevaisuus on tällä hetkellä se puoli vuotta eteenpäin, niin mä toivon, että mä saan olla kriisitoiminnassa mukana, koska siis se on mulle ehdottoman tärkeä asia. Elämässä tällä hetkellä oikeastaan se on varmaan se, minkä kautta mä seison nyt aika hyvin omilla jaloillani, että se pysyy tuossa mukana. Rauhallista elämää ja tasapainoa mielen kanssa ja en mä oikeastaan muuta.